Talousmetsä on metsäalue, jonka pääasiallinen tarkoitus on tuottaa puuta ja muita metsän tuotteita taloudellisen hyödyn saamiseksi. Talousmetsien luonnonhoidolla taas tarkoitetaan luonnon monimuotoisuutta lisäävien ja ylläpitävien toimien toteuttamista talousmetsissä. Yleisesti käytettävissä olevat luonnonhoitotoimenpiteet ovat suhteellisen kustannustehokkaita, eli toimenpiteiden taloudelliset kustannukset metsän omistajalle pysyvät kohtuullisina. Tekopökkelö on 2–5 metrin korkeudelta katkaistu elävä puu, jonka tarkoitus on lahota pystyyn. Lahopuun lisäyksestä hyötyvät monet lahopuusta riippuvaiset hyönteiset, käävät, sienet ja linnut. Tekopökkelöiksi valitaan laadultaan huonoja puita, joten tekopökkelöiden tekemisestä johtuneet taloudelliset menetykset ovat metsänomistajalle pieniä. Ekologisilla käytävillä tarkoitetaan reittejä, joita eläimet voivat käyttää siirtyessään alueelta toiselle. Monet eläimet eivät mielellään ylitä suuria avonaisia alueita, kuten esimerkiksi avohakkuun seurauksena syntynyttä aukeaa aluetta, vaan ne käyttävät mielellään hyödyksi mahdollisia ekologisia käytäviä. Kuvasta näet, miten metsänomistaja on jättänyt aukkojen väliin ekologisen käytävän metsän eläimille. Tuhannet eri metsälajit tarvitsevat eri lahoasteessa olevaa lahopuuta. Lahopuun laadun ja määrän pystyy turvaamaan jättämällä hakkuiden yhteydessä keräämättä ja vaurioimatta pystyyn kuolleet puut sekä pysty- ja maalahopuut. Säästettävillä puilla tarkoitetaan yksittäisiä monimuotoisuuden kannalta tärkeitä puuyksilöitä. Hakkuiden yhteydessä voi jättää hakkaamatta monimuotoisuuden ylläpitämiseksi esimerkiksi yksittäisiä järeitä 40–60 sentin paksuisia lehti- sekä havupuita, yli 10 senttiä paksuja jalopuita, raitoja, pihlajia tai tervaleppiä, lintujen kolopuita sekä petolintujen tiedossa olevia pesäpuita, keloutuneita ja palokoroisia mäntyjä. Säästöpuuryhmillä tarkoitetaan suhteellisen pienialaisia puiden ryhmiä, jotka metsänomistaja jättää hakkuiden ulkopuolelle hakkuiden yhteydessä. Ne tarjoavat suojaa eläimille sekä auttavat niitä ylittämään aukeita alueita. Säästöpuuryhmien annetaan kasvaa, kuolla ja lahota metsään. Näin ne ylläpitävät monille lajeille tärkeää lahopuukiertoa. Riistatiheiköllä tarkoitetaan metsän käsittelyltä säästettyjä puuryhmiä, joiden koko vaihtelee muutamasta puusta muutamaan aariin. Riistatiheiköistä hyötyvät monet lajit, jotka saavat tiheiköistä suojaa ja ravintoa. Tiheiköiden pienialaisuuden vuoksi metsänomistajan taloudelliset menetykset ovat pienet. Taloudellista vaikutusta voidaan pienentää entisestään valitsemalla tiheiköiden sijainneiksi puunkorjuullisesti haastavat tai heikosti tuottavat alueet. Sekametsillä tarkoitetaan metsiä, joiden pääpuulajin osuus on enintään 75%. Sekametsät lisäävät metsien monimuotoisuutta, sillä kullakin puulajilla on omat seuralaislajistonsa. Seuralaislajistoon kuuluu runsas joukko eliölajeja, jotka tarvitsevat puulajin erikokoisia ja ikäisiä sekä kuolleita yksilöitä. Kitu- ja joutomaat ovat metsätaloudellisesti matalasti tuottavia alueita, joten ne sopivat hyvin alueiksi, jotka voidaan jättää hakkuiden ulkopuolelle. Kitu- ja joutomaita ovat esimerkiksi todella kiviset ja kallioiset karut kangasmaat sekä paksuturpeiset suot. Kulotus on menetelmä, jossa metsää poltetaan kontrolloidusti. Kulotus lisää alueella palanutta ja hiiltynyttä puuainesta ja edistää tiettyjen lajien, kuten harvinaisten ja uhanalaisten palaneissa ympäristöissä elävien lajien elinolosuhteita. Kulotuksen luonnonhoidollista arvoa voi parantaa jättämällä kulotettavalle alueelle säästöpuuryhmiä tai lahopuuta.
Hakkuissa voidaan vesistöt ottaa huomioon jättämällä tarpeeksi leveä suojavyöhyke vesistön rannalle. Suojavyöhykkeellä tarkoitetaan rannalla olevaa kaistaa, joka on jätetty hakkuiden ulkopuolelle. Suojavyöhyke vähentää hakkuualalta vesistöön valuvia ravinteita sekä maa-ainesta ja näin vesistöjen rehevöityvistä. Suojavyöhyke myös ylläpitää lajiston monimuotoisuutta, sillä vesistöjen rannat ovat usein kasvillisuudeltaan ja puustoltaan muusta metsistä poikkeavia, jonka seurauksena monet lajit viihtyvät niissä. Suojavyöhykkeiden lisäksi vesistöjä voi suojella oikeanlaisella maanmuokkauksella sekä vesistösuunnittelulla suometsän hoidossa.